Tadam, Raapodi-jakso 307. 4 nopeaa nostoa tänään aiheena. Kyllä ne 4 nopeaa nostoa, mutta sitä ennen vielä nopeampi intro tähän. Vieläkin nopeampi. Myrsky vesilasissa on ollut tässä pari päivää. Gettomasa. Häntä on kohdeltu ilkeästi. Toimittaja soitti ja kyseli niitä näitä, eikä ole yhtään tiennyt, että mitä Gettomasa tekee. Niin. Mitä jos joku toimittaja soittaisi Gettomiikalle tai Gettomartinille ja ei tietäisi, mitä Rahaporissa on tapahtunut viimeisen 7 vuoden aikana? Niin, tai kyselisi, että ettekö te tee niin podcastia? Joo. Niin, että mikä se aihe teillä oli? Niin. Oliko se raha, paha vai maha? Niin, just Joo. näin. Niin, kyllä siinä voisi olla, että Veri kuohatas. Kyllä. Mutta nytten tämän päivän 4 nopean aiheeseen. Meidän täytyy nyt lähteä eläkkeelle. Se on se ensimmäinen aihe. Eläkkeelle Mars. Tiedätkö mitä, hei Martti? Nyt tässä eläke on semmoinen, että sinne mennään rauhakseen, sitten lähdetään töistä pois ja kiitellään kaikki työkaverit ja sun muuta ja sitten poistutaan sinne. Mutta ei enää. Nyt rynnätään eläkkeelle. Nimittäin tässä on käynyt semmoisen juttuja tänä vuonna. Inflaatio jauhaa niin kovaa ja eläkeindeksin saa älyttömän kovan boostin, jos lähtee eläkkeelle vielä marraskuun aikana ja koskee etenkin tämmöistä osittain varhennettua vanhuseläkettä vai osittain varhennettua eläkettä, niin se taisi olla. Ja sä saat sitten jotenkin korotettua eläkettä, jos sä lähdet marraskuussa. No, tämä on näitä himmeleitä, mitä Suomeen on tehty, että jotenkin tuntuisi, että tämmöisiä yllykettä, että jos sä jaksasit vähän pidempään vaikka tehdä duunia, niin siihen olisi tehty jotain niin kuin ekstra yllykettä ja joskus tämmöisiä, mutta ei. Nyt on niin kuin, että kuka ekana ehtii eläkkeelle, niin se saa kaikki parhaat hyödyt. Mutta jos käydään niin kuin läpi, että mikä tässä homman nimi on, niin normaalisti tämmöinen osittain varhennettu eläke, niin se saa ehkä semmoinen 1000 suomalaista per kuukausi innostumaan, että niin kuin lähtemään. Niin, että rupeaa pikkuhiljaa downshiftaamaan, että lopettaa vaikka 25 tai 50% duuneista, että tekee lyhennettyä tai tekee osa-aikaista tai tekee jotain muuta sillä tavalla, että jos rupeaa vähän niin kuin poverit hiipumaan, niin ei tarvitse painaa sit siihen vanhuuseläkkeeseen asti, mikä on nyt joku 34 plus tällä hetkellä. Niin voi pikkusen aikaisemmin rupea sitä downshiftaa. 34. 64. 64. Come on, mun pitäisi päästä itsekin eläkkeelle tässä. Joo, mä alan vähän olla huolissa. Joo, eli tosiaan tämä varhennettu eläke, niin sen voi ottaa niin kuin 61-vuotiaasta lähtien. Niin, heti jos täyttää tässä marraskuussa viimeistään 61, niin voi pomppaa sinne. Joo, ja miksi sä pomppaisit, niin on se, että tammikuussa ne eläkkeitä nostetaan 6,8%. Se on aika jysy pomppu. Joo, voiko meillä muillakin olisi tällaisia palkannostoja? Meillähän tunnetusti on ainakin mulla tullut palkan alennosta sen 7% tänä vuonna, että ei voi mitään. Mutta joka tapauksessa, eli kun täytät 61 ennen marraskuuta, niin sä voit ottaa tällaisen varhennetun eläkkeen niin kuin käyttöön, ja se tarkoittaa sitä, että sä voit vähän niin kuin downshiftata, ja sitten sä saat niin kuin osan eläkkeestä niin kuin jo maksuun. Että niin kuin saat lisää liksaa yksinkertaisesti. Niin, sä voit ottaa sitä eläkettä käytännössä, vaikka et sä tekisi sitä downshiftaa. Että jos sä tarvit vaan rahaa, niin sä voit ottaa sen eläkkeen käyttöön. Eli periaatteessa nyt jos niin miettii sitä talvea, sähkölaskuja ja kaikkea mitä sieltä on tulossa, sä tarvit massia. Niin. Ja sä tiedät silleen, että okei, nyt kannattaa tämä päätös ottaa, että näillä spekseillä ruvetaan tätä eläkettä mulle sitten maksamaan. Niin tässä vaiheessa jo pistää ne lupalaput sisään, ottaa sen päätöksen ja saa siihen indeksikorotuksen tällä megapompulla, mikä tänä vuonna on tarjolla, ja vain tänä vuonna, ensi vuodesta ei kukaan tiedä, siellä voi olla vaikka 0, mistä sitä tietää. Niin just, niin sä saat niinku tavallaan niinku osan siitä sun tulevasta eläkkeestä tulee maksuun jo nyt, ja siihen tämä indeksikorotus niinku päälle, varsinkin just nyt. Eli marraskuun aikana kaikki te, jotka täytätte 61 tai olette sitä vanhempia, jos ei ole eläke käynyt mielessä, niin tämä kannattaa totta kai napata, kun tämä on niin kuin tavallaan ilmainen lounas. Kyllä. Tämä on tosiaan se ilmainen lounas, koska voi käydä sillä tavalla, että teet pari vuotta pidempään hommat, että en halua tätä nyt. Lähden parin vuoden päästä eläkkeelle, mutta sun eläke voi olla pari vuoden päästä pienempi kuin niillä, jotka lähti niin kuin nyt.
Se on niin kummallista, mutta näin se vaan voi olla, ja se menee näistä indeksikorotuksista. Joo. Mä en ymmärrä, mitä tämmöisiä loopholeja pystyy ylipäätänsä... Kuka näitä suunnittelee? Niin. Se on niin kuin joku Gremlin-osasto jossain kellarissa, jotka suunnittelee niin kuin valtion tekemisiin kaiken näköisiä erilaisia himmeleitä. Että hei, muuten me keksitään tällainen, että kuu on tietyssä asennossa ja jos Macron sanoo jotain samaan aikaan kuin Xi Jinping puhuu puhelimessa, niin silloin voi hakea tällaista tietynlaista etuutta, muuten ei. Okei, no, mutta sitten toisaalta niin tässähän tosiaan lähtee niin kuin noin 18% tavallaan tästä eläkkeen kuukausimäärästä, jos sä lähdet tähän varhennettuun eläkkeeseen. Niin, tässä on tämmöinen varma laskelma, eli 61 syntynyt tyyppi täyttää just tasan nyt 61 vuotta, että hassu yhteensattuma, mutta näin se on. Mm-hmm. Ja eli hän lähtee 3 vuotta, 9 kuukautta, eli 45 kuukautta ennen tätä omaa vanhuuseläkeaikaansa eläkkeelle. Hän olisi päässyt tämän mukaan 64 vuotta, 9 kuukautta ikäisenä vanhuuseläkkeelle. Okay. Ja jos hän nyt lähtee tätä ottamaan niin kuin melkein 4 vuotta etukäteen tätä eläkettä jo, niin hänen tästä lopullisesta eläkkeestään lähtee 18% päältä pois. Mutta toisaalta niin tässä on samalla tavalla hän saa näitä indeksikorotuksia tässä aika kivasti. Että mä en oikein tiedä, se lopputulema selvii sitten, että mitä tämä 4 vuotta tässä nyt tapahtuu kohti sitä oikeata vanhuuseläkeikää. Niin voi olla, että sä oot nauttinut 4 vuotta eläkettä ja tuut semmoiseen tilanteeseen, että sä saat samaa kuin joku toinen olisi painanut täyttä häkää siihen asti. Kummallisia vaihtoehtoja tässä on niin kuin tarjolla. Joo, ja sitten kun sä voit kuitenkin paikata tätä sun eläkemäärän tippumista sillä, että sä niin kuin teet duunia sitten 70-vuotiaaksi asti, niin tavallaan niin sä saat niin kuin nostettua tai siitä eteenpäin. Et en mä tiedä, kuka kokee olevansa eläkeläinen 60-vuotiaana, että mä täytyy just 50 ja mun mielestä mä oon niinku puolitiessä maa elämää, että en mä niinku ymmärrä tätä, että vaikka mulla olisi 1 000 000 triljoonaa niinku omaisuus ja voisin vaan niinku, lennellä ympäriinsä kestävällä liirjetillä tai millä ikinä, niin niinku vaikea nähdä, että mä niinku lopettaisin työnteon 60-vuotiaana tai edes 65-vuotiaana. Että jos vaan niin kuin terveyttä on ja riittää, niin kuin toivottavasti on niin, ja riittää, niin kyllä sitä niin kuin mielellään tekee duunia aika pitkällä. Väitätkö sä kirkkaan silmin, että jos sulla olisi mahdollisuus ottaa nyt tässä marraskuussa 2022 tästä ja nämä kovat indeksikorotukset, sä et ottaa sitä? Ei, kyllä mä totta kai ottaisin, kun toi on ihan järkevä homma, mutta mä painaisin kyllä duunia sinne 70 ikävuoden paremmalle puolelle, että jolloin mä saan sen vielä niin kuin korotettuna. Että näin. Niin, se on totta, että sitä pystyy kompensoida mitä pidempään sitten ja jatkaa etenkin tämän vanhuuseläkeiän jälkeen, että ei siinä vissiin tarvitse painaa niin kuin täyttä 40 tunnin viikkoa siinä, että siinäkin riittää sitten, että tekee tämmöistä. Ja sä myyt viisautta siinä vaiheessa. Joo. Ja tosiaan jokaisesta kuukaudesta saat 0,4% lykkäyskorotuksen jokaiselta työssäolokuukaudelta ja 0,4% tulee lisää jokaiselta kuukaudelta, kun sä vedät sen yli sen sun eläkeiää, se 64 vuotta ja 9 kuukautta. Totta kai tässä, mitä pidemmälle mennään, niin sekin pikkusen nousee, se on kohta 65 ja sitten se on 65 jotakin ja sitten se on taas 66, että mä en edes muista, missä se itselläni hämöttää, että kyllä se se karkaa sinne horisonttiin samalla, kun sitä kovasti kiinni ajetaan. Mutta 10 000 tyyppiä oli nyt iskenyt tähän kiinni kuitenkin, ja sehän oli aika monen rysäri. Et jos tavallisesti on 12 000 suunnilleen vuodessa, jotka tämän nappaa, niin... Nyt 1 kuukauden aikana 10 000 ylimääräistä. 10 000 ylimääräistä. 10 000 ylimääräistä. Mä sanoin, että kattokaa näitä numeroita. Jos muutkin tekee sen, teidän kannattaa tehdä se, että niin kuin käykää hakemassa se. Että nämä ei voi olla väärässä tämä iso massa. Menkää mukana. Käykää hakemaan. Mutta älkää nyt miettiä, kun te kuulette tämän, niin se pitää tehdä nytten, koska marraskuu on kohta ohi. Ja siellä voi olla semmoinen ryysis, että siellä on porukka jonossa tuulitakki väpättäen siellä eläkelafka toimisto edessä, niin en tiedä, ei kannata vetää kalkkiviivalle, kun voi olla, että jononumero on niin kaukana, että ei ehdi ajoissa ovesta sisään. No niin. Sitten seuraava, hei. Mutta siis vielä lopuksi täytyy sanoa, että tämähän on niin siis aivan käsittämätön himmeli, ei millään tavalla mitään järkeä tällaisessa tekemisessä mun mielestä.
varsinkin Suomessa, jossa meidän pitäisi niin kuin saada niin kuin ihmisistä kestävyysvajan takia työiästä niin kuin enemmän irti, että milloin olisi kannustimia siitä, että kaikki olisi 70-vuotiaaksi asti niin kuin duunissa, kun me kuitenkin keskimäärin eletään kuitenkin pidemmälle, niin että mieluummin niin päin kuin että on sellaisia, että hei, että nyt kun sä täytit 30, niin jos on nyt harmittaa tai tuntuu ikävältä, niin jää työttömäksi, niin kaikki on hyvin, sekin on mahdollista, mutta Taimaahan siellä on eläminen halpaa, niin sayonara. Niin jotenkin tämä kone ei vedä niin kuin kaikilla sylinterillä samaan suuntaan, vaan tämä on kyllä aika levällä. Hei, vaalit tulossa. Siitä se johtuu. No joo. Siellä on niin kuin vappusatasi. Yes. Se on tässä muodossa vaan. Mutta sitten seuraava aihe. Tuulivoima, pörssisähkö, jee. Mutta idea on se, että käytännössä, että tuulivoima ja pörssisähkö, niin se on semmoinen, mihin suomalaisia on nyt totutettu kovalla kädellä tässä, sanotaan nyt viimeisen parin kuukauden aikana, tullaan totuttaa enenevässä määrin tässä loppuvuonna talvella, että jokainen oikeasti päivittäin joutuu katsoa niitä pörssisähkön tuntihintamittareita, että voinko minä pistää niitä masinoita tänään päälle vai vedänkö viimeisetkin sähköt pattereista pois, että voinko mä käyttää tänään sähköä. Ja tämä oikeastaan johtuu vaan siitä, että onko meillä tuulta vai eikö meillä ole tuulta. Ja tosi moni voi myös kiroilla sitä, että mitä ihmettä, mitä merkitystä mun tekemisellä on sille, että onko nyt tuulta. Miten me ollaan tultu tähän tilanteeseen, että mun pitää nyt oikeasti seurata sitä, että onko pistää sormi ikkunasta tulos, että tuuleeko? Voinko pistää pyykinpesukoneen käyntiin? Niin. Mutta tämmöistä se on nyt vaan, hei. Joo, ja siis tässähän on kyse siitä, että sähköä ei voi varastoida mihinkään, niin se on niin kuin spot-tuote. Eli se myydään sillä hetkellä. Se kulutetaan heti sillä. Se kulutetaan heti, ja sitten kun jostain syystä sitä niin kuin tarjontaa ei ole tarpeeksi, niin se on tällainen niin kuin supersyklinen hyödyke, että sen hinta menee niin kuin saman tien katosta läpi. Ja sitten se ei välttämättä pysy siellä hirveän pitkään, mutta jos se vaan jostain syystä just nyt näin, että hello, että niin kuin, sorry, ei riitä, meillä on tällainen 10-20% vaje tässä verkossa, niin sittenhän se saa sähkön hintaa ihan mitä vaan. Ja nyt kun me tiedetään, että tuosta niin joku maa meidän itäpuolella, niin me ei olla niiden kanssa enää tekemisissä, johtanut vähän tällaiseen niin kuin vajeeseen tähän niin kuin sähkön tuotantoon, niin totta kai sitten se on näin. Kaikki ydinvoimalat ja muut tuotantolaitokset käyttää, niin kuin huutaa hoosiannaa ja käy pääpunaisena, ja silloin riittää, jos tuulee, niin riittää halpaa sähköä kaikille. Mutta sitten jos sieltä lähtee niin kuin tulee tyyni, niin sitten se on niin kuin sillä veksi. Ja eihän siinä mitään. Ei mitään. Ei mitään. Hyväksyykö suomalaiset tämmöisen, että hyödykkeestä tehdään tämmöinen niin kuin pörssituote, jota oikeasti pitäisi niidenkin, ketkä ei niin kuin halua millään tavalla seurata tätä, mutta on aivan pakko. Et jos se on siitä, että se voi olla 50 senttiä kilowattitunti, tarkoittaa sitä, että jos sä vaikka imuroit tunnin, niin se on niin kuin 50 senttiä, tai joku toisen ajan hetkenä se voi olla hyvä, että on negatiivinen se hinta. Käytännössä, että se ei niin kuin maksa mitään. Ja se, että missä esimerkiksi menee paljon energiaa, se on joko niin kuin lämmitys tai vaikka saunominen, se saattaa maksaa, sanotaan niin kuin 5 eurosta vaikka ihan muutama sentti riippuen, että milloin sä sen teet. Onhan tämä nyt vähän naurettavaa, mutta kyllä me tästä selvitään kuitenkin. Mutta niin kuin me ollaan Rahapodissa moneen otteeseen todettu, niin nyt on tällainen niin kuin aikamoinen pihtiliike menossa niin kuin, kansan syvien keskuudessa niin kuin inflaation, joka johtuu siis energiahintojen, ruoan hinnan noususta ja korkojen noususta, asuntolainojen kustannuksen noususta. Tämä ei ole leikin asia. Tämä on niin kuin oikeasti, jos oikein huonosti käynyt talvella, niin siinä niin kuin ihmisillä on oikein hätä päällä. Ja ei vain yksityisillä ihmisillä, vaan maataloudella ja kaikilla muilla. Muistat sen, nämä jotka tuottaa meille sitä ruokaa, jotka käytännössä joku oligopoli hinnoittelee kaikki tuotteet marrakoon niin, että ne nippanappa niin pysyy pystyssä, tällaiset 500 vuotta vanhat tilat ja muut.
tässä on kriisiä kyllä nyt jaossa ihan niin kuin joka suuntaan. Ja tämä ei ole niin kuin sinänsä nauron asia muuta kuin, siis niin kuin, että itkettää naurattaa. Et täytyy niin kuin APIn välityksellä seurata niin kuin sähkön reaalihintoja siitä ja pääntää niin kuin, toisen APin kautta niin kuin lämmityksen pois mökiltä. Annat se mennä niin kuin ihan niin kuin pakkasen puolelle, koska rahat ei riitä. Mutta mä peräänkuulutan nyt tätä, että pitäisikö päättäjien niin kuin tutustua siihen, että mikä on Suomen energiankulutuskäyrä niin kuin vuoden aikana. Se on aika pitkälti tämmöinen niin kuin iso huippu, että miten tämä saadaan niin kuin hanskattua. Eli periaatteessa pitäisi olla semmoisia niin kuin tiettyjä leijereitä, millä käytetään sitä peruskulutusta. Sitten siellä voi olla tämmöisiä vaihtelevia komponentteja, mutta sitten jos on niin kuin hirveästi niitä vaihtelevia komponentteja, sitten se peruskulutuskäyrä on aika semmoinen niin kuin stabiili, miten se hoidetaan tässä, niin ne ei mätsää. Et jos meillä on kohta kahta vaihtoehtoa, meillä on enää ydinsähköä ja tuulivoimaa, niin tämä on ihan niin kuin katastrofi. Ei tänne kukaan investoi tämmöiseen paikkaan sitten, jos tämä on ne keinot, millä me niin kuin hanskataan tämä meidän niin kuin sähköntuotanto täällä. Ja mikä on strategia? Oletko kuullut mitään tästä, että mihin suuntaan me ollaan niin kuin menossa? Et nyt tässä periaatteessa näitä kriisejä sun muita, niin kun näitä eletään, niin pitäisi rupea pikkuhiljaa niin kuin tapahtuu harmaissa aivosoluissa jotain liikettä niissä, jotka voi näihin asioihin vaikuttaa, että mitä me tehdään. Siis ei me voida ottaa pelkästään tuulisähköä täällä Suomessa. Tämä ei sovi tänne ollenkaan, jos me ei osata varastoida sitä mitenkään. Niin. Ja siis tämähän on tämä valitettava asia, että nyt on niin kuin ollut, tämä sähkötilanne on ollut tiedossa siitä lähtien, kun Putin hyökkäsi Ukrainaan. Ja mä en ole vieläkään kuullut mitään, niin kuin minkään asteista strategiaa siitä, että miten me mennään nyt tässä niin kuin tämän sähkötuotannon kanssa eteenpäin. Mehän ollaan totta kai Rahaboardissa niin kuin tarjottu erinäisiä vaihtoehtoja. Meillä on ollut täällä kaikennäköisiä tietäjiä, niin kuin pari jaksoa takaperin sun muuta. Kyllä, ja niin kuin meillä itsellä löytyy totta kai siis tämä täysin ainoa oikea niin kuin ratkaisu, eli hajautettu sähkötuotanto tällaisella pienydinreaktoreilla ja muuta, että totta kai ne tähän löytyy, mutta niin kuin oikeiden osaajien ja tietäjien niin kuin toimesta, niin tällaistahan ei ole. Ei vieläkään. Ja nyt sitten niin kuin ehkä vuoden kuluttua, niin joku on päättänyt nyt sitten perustaa komitean, joka pohtii sitä, että kuka pitäisi istua siinä varsinaisessa työryhmässä, joka lähtee jossain vaiheessa pohdiskelemaan sitä, että mikä on tämä Suomen energiastrategia tästä eteenpäin. Komitea, työryhmä, selvitysmies, raportti, parlamentaarinen yhteistyö, uusi selvitysmies. Mahdollinen lupahakuprosessin käynnistyminen sen jälkeen. Palauttaminen sinne alkupisteeseen ja sitten tämä oravanpyörä lähtee uusiksi ja mitään ei tapahdu. Joo. Kun puhuu päättäjien ja huomattavasti niin kuin hallinto-osaamisen suhteen fiksujen ihmisten kanssa, niin kyllä kun sitä kuuntelee sitä selityksiä, mikä kaikkien tämän helvetin hidastaa, niin kyllähän siinä niin kuin normi-ihmiselle menee niin kuin pääpyörälle, että oikeasti, että onko tämä tätä. Ja mä väittäisin, että tietyllä tapaa niin politiikassa, niin politiikkaan ei hakenut fiksuja ihmisiä tarpeeksi paljon ihan vaan sen takia, että tämä on niin kuin jotenkin niin turhauttavaa, siis niin lohdutonta, että niin kuin mitään päätöksiä ei niin kuin tapahdu muuta kuin 10 vuoden liideillä. Ja ne päätökset, jotka tehtiin tämän hallituksen toimesta, niin ne tuhoaa meidän tulevaisuutta vielä 10 vuoden kuluttuakin. Että jotenkin vähän nyppii. Ja tässä on vähän semmoinen homma, että katsokaa tätä pörssisähkön hintataulukkoa ja pistäkää siihen niin kuin tuulivoiman tuotantotaulukko siihen päälle, että niille samoille päiville, niin mä luulen, että ne piikit osuu aika yhteen. Ja periaatteessa kun tämä on se niin kuin tilanne, tästä ei ole niin kuin ratkaisuksi, mutta esimerkiksi vaikka tässä on nopeutetulla aikataululla ollaan ajamassa näitä muita perusvoimia, kivihiiltä ja kaikkea muutakin alas, niin se oikeasti vaan pahentaisi tätä tilannetta. Ja tätä tilannetta ei helpota tuulivoiman lisärakentaminen, koska
se on usein aika pitkälti sen niin kuin, Se on välillä off. Se on välillä on, se on välillä off. Niin kauan kuin me ei osata niin kuin varastoida tätä energiaa, niin kauan kuin me ei osata tehdä sitä energiaa luppuaikana joskus muuksi, vaikka vedyksi, mitä me pystyttäisiin jollain tavalla sitten niin kuin muuntamaan äkisti sit silloin, kun ei tuule, niin takas joku sähköenergiaksi tai jotain muuta. Meiltä puuttuu tämä kansallinen strategia, niin älkää tehkö yhtään mitään. Että tässä ei voi muuta kuin tehdä niin kuin vääriä johtopäätöksiä, vääriä reaktioita niin kuin tässä ajan hetkessä. Niin, ja reaktoreita. Mä luulen, että ei ole tämän talven ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun me tästä pörssisähköstä puhutaan, koska niin kuin kovimmat piikit on vielä tulossa. Mutta hei, peräänkulutetaan nyt kuitenkin. Sehän voi olla, että meiltä on mennyt joku tällainen energiamietintää, työkomitean perustamispäätös niin kuin ohi, ja ei olla tietoisia tästä asiasta vaan, koska joskus hyvin harvoin niin käy kuitenkin sillä tavalla, että meiltä on joku pieni asia päässyt niin kuin tutkalta niin kuin menemään, vilahtamaan niin kuin ohi. Laittakaa palautetta meille, kertokaa meille, että jos joku tällainen työkomitea, joka pohtii sen työryhmän perustamista ja niin poispäin, niin on lähtenyt käyntiin, niin kertokaa. Antakaa meille toivoa. Meillä välillä niin kun kiristää vaan aika kovastikin päätä, kun tuntuu, että nämä lead timeit näissä hommissa on niin julmettoman pitkiä. Että Niin, tai jos täältä löytyy joku tuulivoimatietäjä, joka on ihan eri mieltä, että vain tuulivoima, että se on se niin kuin way to go sitten, että se ratkaisee kaiken. Niin. Ehkä niitäkin argumentteja voisi kuunnella, jos niistä oikeasti on mihinkään. Just näin. Katellaan. Mutta sitten hei, semmoinen juttu, mikä kuulostaisi, että onko tämä nyt meidän ekspertiisi, mutta totta hemmetistä on. Koska tässä rahapodi, kaikki mikä liittyy rahaan, on enemmän tai vähemmän meidän ekspertiisi. Joo, kyllä. Me tietäjät tietää. Joo. EUn ennallistamisasetus. Ei. EUn ennallistamisasetus. Tämä kuulostaa tosi seksikkäältä. Ja hypätään nyt suoraan, mistä se on kyse. EU haluaa määrätä Suomen ja suomalaiset ennallistamaan metsät, suot, turvepellot, sisävedet ja luonnon monimuotoisuuden. Eli nyt tässä, oliko nyt vuodesta 1950 alkaen, niin on rakennettu kaikkea ja raivattu suota metsäksi ja metsää pelloksi ja jokea, en mä tiedä, joku muun tyyppiseen käyttöön ja tietty jollekin muillekin vesistöille tehty hommia. Nyt haluttaisiin niinku palauttaa ne takaisin. Niin. EU haluaa, että nyt ne palautetaan ja täällä Suomessa olisi etenkin paljon palautettavaa. Ja se on nyt siellä Brysselissä komission käytävillä on katsottu, että tämä ennallistamisasetus, se pitäisi laittaa käytäntöön. Siinä on kysytty vähän feedbackia, että onhan tämä teille suomalaiset ok. Te haluatte nyt ennallistaa luontonne. Ja tässä on pari tämmöistä lukua. Se tarkoittaa sitä, että 2030 mennessä niin pitäisi ennallistaa 1,5 miljoonaa hehtaaria luontoa. Ja mittatikkuna on käytetty Helsinkiä. Helsingin tämmöistä pinta-alaa. Siinä on niin kuin sekä maat että vedet mukana. Niin 17 Helsinkiä pitäisi nyt ennallistaa 2030 mennessä. Että onhan se jonkun näköinen pläntti. Ja sitten se jatkuisi vielä siitä eteenpäin. 2050 mennessä olisi 3,6 miljoonaa hehtaaria, niin se olisi semmoinen ehkä noin 50 Helsinkiä. Eikö se ole se mittakaava, missä näitä tämmöisiä luontojuttuja aina katsotaan? Ja tässä vertailun vuoksi, niin tässä Suomessa on ennallistettu viimeisen 30-40 vuoden aikana 0,05 miljoonaa hehtaaria, eli ei käytännössä yhtään mitään. Eli silloin, kun on jotain rakennettu joksikin, se on niin kuin jäänyt siihen, eikä sitä ole niin kuin palautettu. Ei ole niin kuin ollut rahoja, ei ole ollut intressiä, ei ollut oikeastaan mitään, että miksi me nyt palautettaisiin sitä takaisin. Se on nyt kerran raivattu, niin hyvä sillä, että se on ojitettu, kuivatettu, pysykö siinä sitten. Mutta nytten Brysselin käytäviltä tullut käsky. No mitä tämä maksaa? Tämä on halpaa varmaan. Annetaan metsää olla vaan. No eihän tässä, kuuntele siis, kun tässä on kuluja, mutta tässä on tuottoja. Tiedätkö, tämä on helppo juttu, että silloin kun tämmöinen tuloslaskelma, eli siellä on niin kuin tuotot ja kulut saadaan justerattua niin, että sehän näyttää itse asiassa sitä tuottaa. Okei. Eihän siihen sitten ole mitään. No ei. Että jos joku sanoo, että
tehkää, ja siinä ei oikeastaan niin kuin ole mitään niin kuin nettokuluja, vaan oikeastaan tuottoa, niin tämä on hyvä juttu. Mutta semmoinen suora hintalappu, se on semmoinen 1 miljardi euroa. Anteeksi? 1 miljardi euroa. Okei, miljardi euroa. Niin, eli nyt pitäisi... Siitä, että niin kun se suo on ojitettu, niin sitten ne ojat kaivetaan kasaan niin, että se suo syntyy sinne uudestaan, niin, ja tätä ympäri koko Suomen maan, niin 1 miljardi euroa. No ei tämä 17 Helsinkiin nyt siihen 2030 vuoteen mennessä, niin ei se itsestään tule. Et se, jos nyt oikeasti niin kuin lähdetään kaikki suomalaiset nyt ennallistamaan tätä luontoa, tai en mä tiedä kuka sitä lähtee tekemään, mutta joku, niin siinä on laskettu, että ei se tapahdu itsekseen sitten. No se pitää laittaa niin kuin kättä taskuun 1 miljardi euroa vuodessa, niin me päästään tähän vauhtiin. Että me päästään näihin välitavoitteisiin 2020 ja 2050 vuoteen asti. Ja tässä on ongelma se, että tästä ennallistamiskuluista, eli kun on laskettu EUn laajuisesti, että kun monessa muussakin maassa ennallistetaan, mutta Suomessa olisi ihan helvetin paljon enemmän vaan sitä tätä tekemistä. Että jotenkin tämä nyt saatu niin rempalle, että tämä nyt oikeasti... Johtuisiko se siitä, että täällä on niin enimmäkseen metsää? 70% Suomen pinta-alasta on pelkkää metsää. No niitä on varmaan ojitettu joskus. Niin, että jos se on, jostain mä luin, niin Saksassa on 30% pinta-alasta metsää ja Hollannissa 11% pinta-alasta metsää. Niin tavallaan nyt jos tätä metsää pitäisi sitten ennallistaa, niin sehän on selvää, että meillä on sitten suhteellisesti aivan hemmetin paljon ennallistettavaa, koska suurin osa Suomen maapinta-alasta on metsää, siis 70%, niin Joo. totta kai. Ja sitten jos meitä on vain 5,5 miljoonaa tyyppiä täällä, niin se tarkoittaa, että meidän BKT on kohtalaisen pieni, niin tästä tulee niin kuin sitäkin kautta, tämän ymmärtää aika helposti, että okei, no meillähän on sitten niin kuin tekemistä. Okei, mutta näistä kaikista ennallistamiskuluista, mitä EU-laajuisesti tulisi, niin Suomen maksuosuus tästä olisi 12,6%. Ja se siis mitä? 12, siis koko EU-alueen? Niin, kaikki mitä ennallistetaan EU:ssa, niin 12,6% niin kuin kohdistuu Suomeen. No okei, no niin. Mutta jos nyt verrataan tähän, että mikä on normaali Suomen maksuosuus kaiken näköisistä EUn vuosibudjetin kuluista ja sun muista, niin se on vaan 1,77%. Eli tämä olisi ihan heittämällä lähes tämmöinen 10-kertainen maksurasitus Suomelle. Totta kai se ennallistaminen kohdistuu aika paljon Suomeen. Mutta hei toisaalta, tämä nyt on hyvä. Nyt me kerrankin sitten Suomi saa EUlta tämän rahan, eikö niin? No ei nyt oikeastaan sillä tavalla, koska tämä oli tarkoitus, että taas vähän niin kuin kansallisesti maksettu. Että silleen, että me määrätään, että te teette ja te itse maksatte ja teette. Ei sillä tavalla, että me aikaisemmin se on aina ollut niin, että kun EU:ssa määrätään, niin sitten myöskin maksetaan. No Martin, ei se aina mene näin, mutta periaatteessa ihan hyvä idea. Periaatteessa ihan hyvä idea. Hei, kuuntele. Me kuitenkin saadaan tästä, että komissio tai joku virkamiesköpi siellä niin kuin Brysselin käytävillä on nyt laskeskellut, että Suomelle syntyisi tästä 9,7 miljardia laskennallisia hyötyjä niin sanottujen ekosysteemipalvelujen kasvun myötä. Ekosysteemipalvelujen kasvun myötä 9,7 miljardia vuosittain. Ekosysteemipalvelu, mikä hitto se on? No se on varmaan, kun joku eräjorma asuu siinä mökillään ja sitten se vedet on vähän paremmassa kuosissa, niin sieltä tulee... Tippuu taivaalta niin kuin fyrkkaa. No, tai sitten tulee kalaa järvestä, en mä tiedä. tai 10 miljardia euroa edestä. Tai sitten se lentelee jotain perhosia tai liito-oravaa pomppii siellä puusta toiselta. Joo, siis ei mulla ole mitään liito-oravia vastaan, mutta oikeasti. Siis mitä nappeja nämä ihmiset syö? Mistä nämä repii näitä juttuja? Ei ne mistään revi. Siis komissio virkamies, totta kai se tekee niin virkavastuulla nämä laskemat. 9,7 miljardia tulee tuottoja tästä. Ja mistä ne tuotot tulee? No saanko mä sanoa sulle vielä? Ekosysteemipalveluiden kasvun myötä. Mikä on ekosysteemipalvelu? Ei sun tarvi sitä tietää. Sun täytyy vaan tietää, että 9,7 miljardia. Ja jos kuluja oli miljardi, niin se on käytännössä... Mutta onko se varma, että se on 9,7 eikä esimerkiksi 9,6? Hei, kuinka monta kertaa komissio on erehtynyt näissä laskelmissa? No joka kerta. No so far. No tässä voi olla pieni virhemarginaali, mutta se on kuitenkin aika lähellä 9,7 miljardia.
Niin. Oikeesti. Niin. No, Suomi saa nyt 10-kertaisen hyödyn siitä, että se pistää miljardin joka vuosi. Totta kai niistä miljardeja on monta muutakin kohdetta, mihin haluttaisiin pistää miljardin, mutta tämä on nyt etenkin sellainen kohde, missä kannattaa laittaa. Liito-oravia ja parempaa kalaa. Joo. Saanko mä sanoa jotain tähän väliin? No totta kai sä voit jotain pientä kommentoida, mutta aika selkeä homma kuitenkin, tämä ennallistamiskuvio sitten. Ei tätä varmaan haluta kokonaan tätä pakkaa avata. Suomessa on 4 kertaa enemmän metsää kuin 1900-luvun alussa. Joo. Tänään. Joo. 4 kertaa enemmän puustoa. Siis näitä metsää, tiedätkö? Tukkii. Honkaa mäntyy. Niin, puutavaraa seisoo tuolla metsässä. Joo. 4 kertaa enemmän. Okei. Okay. Ja tämä kasvu on edelleenkin, siis viimeisen 20 vuoden aikana, niin vaikka tässä nyt on ollut tätä paperiteollisuutta sun muuta, joka on siis hyödyntänyt metsiämme, tehdään vähän niin kuin sellua, mutta tehdään niin kuin muuta kuitua ja tehdään niin kuin lankkua ja muuta, niin edelleenkin niin joka vuosi me ollaan viime vuosina niin se meidän niin kuin hyötyaste on ollut, että me ollaan otettu 92% siitä potentiaalista, mitä olisi voinut ottaa, eli 8% on jäänyt ottamatta ja näin ollen siis tämä puusto on edelleen kasvanut ihan niin kuin viimeisinäkin vuosina. Ei viimeisen 120 vuoden aikana, mutta myös niin kuin viimeisten muutaman parinkymmenen vuoden aikana. Ihan sama juttu. Siis meillä on niin paljon niin kuin puustoa metsässä nyt, kuin ei ollut ikinä koskaan. Niin kuin ever. No tarkoitatko, että nyt olisi hyvä hetki ennallistaa? No mun pointti on lähinnä se, että niin kuin tätä hiilinielua on vaikka muille jakaa, ja se metsä on, niin kuin, se on ollut niin kuin ikään kuin hyötykäytössä. Nyt on niin kuin vuonna 1 ja 2 niin kuin Rahapodinkin historiassa, niin me puhuttiin tällaisesta jatkuvan kasvatuksen mallista niin kuin metsän hoidossa, eli että sieltä ne käydään niin kuin nykäiseen niin kuin tietynikäiset puut. Tukkipuut vaan aina pois. Tukkipuut vaan pois ja sitten siellä on, niin kuin taimenta ja siellä on 10-vuotista puuta ja 30-vuotista puuta ja 60-vuotista puuta. Sitten siellä poimitaan niin kuin snadisti veksi ja metsä näyttää metsältä ja se on koko ajan hiilinielu ja kaiken näköistä. Jonkun asteinen niin kuin ollaan kohtalaisia guruja niin kuin siis tavallaan niin kuin tällaisessa metsän kasvattamisessa. Niin nyt sitten niin kuin siis tämä pointti on se, että me niin kuin halutaan viedä se metsä takaisin kivikaudelle. Ja tarkoittaa sitä, että se ei ole hyötykäytössä, vaan me halutaan niin kuin ihan muuten vaan, niin me halutaan nyt, että se metsä näyttää sellaiselta aarniometsältä, missä ei kukaan ole koskaan käynyt. No siellä voisi esimerkiksi osan tukkipuista kaataa, että ne lahoisi sinne metsän pohjaan. Okei, hienoa. Ja sitten niin kuin nämä suot ja muut. Ja siis tällaista jaksetaan jauhaa tällaisessa hetkessä, missä me eletään. Että ollaanko me niinku ihan niinku jossain niinku pilvessä. Niinku, meillä on alijäämäinen, me ollaan otettu aivan sairaasti velkaa viime aikoina niinku pelkkään elämiseen. Meidän BKT, tai siis valtion budjetti on ollut alijäämäinen viimeiset 12 vuotta. Meidän BKT on polkenut paikallaan sen saman ajan. Eli siis me ollaan nyt päästy samalle tasolle kuin finanssikriisin edeltävällä ajalla Suomen BKT:n osalta. Meidän syntyvyys laskee. Kukaan ei halua tulla tänne duuniin, ja siis ulkomailta, ja ne, jotka tulee tänne duuniin, niin niitä kiusataan seisottamalla niitä lumihangessa. Ja niin kuin jopa oikeasti virkamiehet on vetänyt niin paljon herneitä nenään tästä tekemisestä ja tästä velkaantumisasteesta, että ne on niin kuin mennyt itkukurkussa niin kuin yhteen ja kirjoittanut niin kuin vetoomuksia niin kuin poliitikoille, että lopettakaa tämä touhu, että tässä ei niin kuin hyvä heilu vähän ajan kuluttua. Ja sitten me niin kuin nysvätään jonkun tällaisten asioiden kanssa. Että niin kuin että liito-oravia ja kaloja jonnekin puhtaaseen veteen. Siis meillä on maailman puhtaan luonto, for God's sake. Ja nyt se pitää vetää jonnekin ihan niin kuin päätyyn asti, niin kuin miljardeilla. Et jotenkin siis tämä kriisitietoisuus on niin kuin mun mielestä niin kuin
niin kuin jos jotenkin loistaa poissaolollaan. Jos me halutaan ennallistaa jotain, niin okei, valtiolla on läjä metsiä, annetaan niiden niin kuin mennä, ennallistetaan ne, tai siis tehdään niistä tällaisia aarniometsiä, joilla ei ikinä voi tehdä yhtään mitään, fine, mutta siis niin kuin oikeasti. Mä siis on totta kai iso luonnon ystävä, ja totta kai Itämeri pitää pelastaa, ja totta kai meidän pitää huolta meidän metsästä, mutta kun me ollaan niin kuin maailman mestareita tällä alalla, niin kuin, siis jollain tavalla tärkeysjärjestyksessä asioita. Itämeri ei pelasteta millään muulla, kun rakennetaan aivan niin kuin Suomesta Viroon tällainen niin kuin filtteri, jolla saadaan kaikki myrkyt, mitä Venäjä tällä hetkellä työntää Itämereen, niin jotenkin niin kuin haaviin. Siis se ei ole mitään merkitystä, että käyt sä niin kuin kesäisin biitsiltä pisulla jossain puun takana vai niin kuin hoidat sä sun hommat siellä, kun sä uiskentelet veessä. Siis tällaisella tekemisellä ei ole mitään merkitystä, kun tilanne on tämä. Mutta miten se muovipillien vaihto tuohon niinku paperiseen? Ei mennä nyt siihenkin vielä, mutta siis pro kaiken näköistä tällaista, siis ehdottomasti, pidetään hyvää huolta luonnosta, tehdään niin kuin, totta kai, jos meillä on niin kuin, sitten jos meillä on niin kuin mahiksia, niin ennallistetaan nyt niin kuin jossain lyhyessä aikataulussa, tai siis pitkällä aikavälillä, niin asioita, fine, mutta siis niin kuin, missä hemmetin niin kuin vaihtoehtoisessa todellisuudessa eletään, kun jauhetaan jostain tällaisesta, että luonto pitää ennallistaa niin kuin kivikaudelle suuremmassa määrin. Ja ei tässä mitään, miljardi palaa joka vuosi tähän hommaan. Kun meillä on niin kuin kaiken siis Suomen talous, Suomen valtio ja suomalaiset, me ollaan moniongelmallisia tällä hetkellä. Meillä on niin paljon tulipaloja joka helkkarin suunnalla, että ensin niin kuin first things first ja sitten tartutaan näihin muihin juttuihin. Ja olisin ehkä jotain eri mieltä, jos se olisi niin, että me tällä hetkellä työnnetään niin kuin jotain saastetta jostain niin kuin 30 metrin halkaiselta olevalta putkelta suoraan Itämereen suoralla syötöllä niin kuin 10 kilobaarin paineella. Mutta kun me ollaan niin kuin mallioppilas maailman perspektiivissä, suomalaiset yritykset on pörssiyhtiöt on vastuullisempia kuin mitkään muut yritykset maailmassa. Siis Suomessa tehty on vastuullisesti tehty. Suomen metsät on niin kuin vastuullisesti hoidettu. Tämä ei ole niin kuin uusi juttu meille. Me ollaan niin kuin koko ajan kehitetty tätä tekemistä. Ja ylipäätänsä, tässä energiantuotannossa, niin eiköhän tämä nyt ole selvää, että me jätetään nämä fossiilit taakse, ja me ollaan siinäkin asiassa ihan kohtuu hyvällä mallilla. Voitaisiko me nyt niin kuin välillä keskittyä siihen, että me pidetään huolta siitä, että Suomen taloudesta tulee maailman napa suhteellisesti, niin että meillä on varaa tehdä asioita paremmin kuin kukaan muu, myös jatkossa. Mutta huomaatteko suomalaiset, että tämmöisissä keisseissä, että silloin kun Suomi olisi periaatteessa saamapuolella, niin silloin siitä tehdään maksaja. Ja silloin kun joku muu on saamapuolella, niin suomalaisesta tehdään maksaja. Tämä olisi erittäin hyvä tämä ennallistaminen. Suomalaiset varmaan liputtaisi tämän toteuttamisen puolesta, jos tässä tehtäisiin tämmöinen elvytyspaketti tyyliin. Ja kaikki maksaisi oikeasti tällä omalla rahoitusavaimellaan rahaa tähän, että kerättäisiin potti tähän elvytyspakettiin ja sitten se jaeltaisiin niihin paikkoihin, missä ennallistetaan juttuja. Ei täällä haittaisi, että EU-rahalla ennallistettaisiin Suomeen vähän joka puolelta. Se toisi töitä, luonto kiittäisi, liito-oravat kiittäisi, kaikki kiittäisi. Mutta nyt kun tämä on taas tämmöinen keissi, että suomalaiset maksakaa itse, me määrätään, niin voiko tälle mitään muuta sanoa kuin silleen, että talk to hand, ja se on niinku, siinä lukee make me. Niin, silleen, että ei. Että ei voi niinku tehdä tämmöistä. Mä melkein sanoisin tässä, että kuka tässä on vähän niinku tössinyt. Tässä on aika monta tössinyt tässä matkan varrella. Niin mitä nämä niinku suomalaiset mepit, eikö nekin niinku voisi joskus tehdä täällä EU:ssa jollain tavalla niinku lobata sen puolesta, että tämmöisiä niinku Suomen kannalta järjettömiä päätöksiä
ei pistettäisi eteenpäin, semmoisena gatekeepereina, että ei tule tästä. Ja sitten jos niinku olisi tulossa, niin mellakka pystyyn. No nyt se on niinku vähän lirahtanut sieltä, kun kusihousuu talvella, tiedätkö, tänne Suomeen, ja sitten kukaan ei oikein huomannut täällä Suomessakaan tähän niinku reagoida. Ja nyt tämä on niinku hallituksen sylissä, kun tässä on jotkut dediksetkin jo paukkunut, että ei ole niinku ehditty sanoa, että tämä ei oikeasti kelpaisi meille, vaan täällä on vaan nukuttu ruususen unta ja väitetty jostain todella muista tärkeistä asioista just tässä vaalien alla, kun tämmöiset niinku miljardiluokan asiat, mihin oikeasti pitäisi ottaa kantaa, mihin pitäisi niinku reagoida, niin tehdä jotain. Niin miksi ei näin? Mutta mä sanoisin, että Suomi nyt tiukkana rintamana, että jos tämä halutaan edistää elvytyspakettina, pistäkää ne muut eurooppalaiset maksamaan, sit voidaan ennallistaa vaikka koko Suomi, mutta ilman niitä rahoitusta, niin me ei liikahdeta mihinkään. Just näin. Ja siis tässä ei voi kuin ihmetellä, että mikä homma tämä on, että kun suomalaisten intresseistä ei niin kuin päättäjäportaissa haluta näköjään pitää huolta ollenkaan. Että, siis nämä kiskoavustuksetkin, rautatieprojekti, jossa ne niin kuin jopa soitti perään, että hei, tässä olisi miljardeja tarjolla, että hakekaa nyt, kirjoittakaa nyt nopeasti joku lappu, että rahaa kiitos, sekin meni menojaan. Ja sitä ei sitten tullut, ja nyt me sitten maksetaan kaikki omasta taskusta sen sijaan, että me oltaisiin saatu EU maksaa tätä hommaa. Ja nyt sitten vielä tämä. Siis mä en ymmärrä sitä, ja tästä mä mainitsin joskus aikaisemminkin, että mä joskus nimeltä mainitsemattoman ministeriön nimeltä mainitsematon päällikkö, joka on ollut niin kuin, siis mainitsemattoman määrän vuosia kuitenkin duunissa. Niin kun mä häneltä kysyin, että mikä se on, että jotenkin suomalaiset ei nähdä EUta sellaisena, että sieltä pitää repiä kaikki fyrkat, mitä vaan ikinä saadaan irti. Että se on niin kuin se meidän niin kuin, se on se meidän valtuutus kansalta, että joo, EUssa ollaan, kunhan me myöskin sitten saadaan kaikki ne fyrkat, mitkä meille kuuluu sieltä. Niin hän sanoi, että Suomi ei tule ikinä voittaa sitä geemiä. Se on hänelle täysmysteeri, siis todella kokenut niin kuin kyseisen alan virkamies. Että se on täysmysteeri, mutta me ei tulla ikinä voittamaan tätä peliä. Että siellä kaikki muut on niinku, siis ne on niinku geeniperimältään niinku Jeesuksen ajalta niinku oppinut siihen, että niinku omista intresseistä pidetään huolta totta kai ja yritetään tällaisesta yhteisestä himmelistä totta kai, että se on meidän moraalinen velvollisuus repii irti kaikki mikä lähtee. Siellä tiedätkö, muissa maissa niin siellä viilataan niinku virkamiesten etuhampaita teräviksi, niinku, että niissä väännöissä oikeasti sitten, missä taistellaan niistä kansallisista rahoista, niin ne pitää puolensa. Kyllä, ja siellä on niinku tuhat erityisavustajaa jokaiselle tällaiselle terävien hampaan edustajille niinku taustatukena. And then some. Ja niinku, siis tämä on täysin käsittämätön tämä apaattinen flegmaattisuus, mikä niinku meillä on niinku tähän yhteiseloon nähden. Ja sitten jotkut EU-superintoilijat, siis mäkin kuulun niihin, jotka on sitä mieltä, että EU on hyvä juttu, niin kuin älkää käsittäkö väärin. Oletko se superintoilija? No en mä tiedä, onko mä superintoilija, mutta että tällaiset, tiedätkö, joilla on kiille silmessä, että joo, mutta EU. Niin se pointtihan on se, että se EU on just nimenomaan tällainen paikka, josta on tarkoitus repiä kaikki ne fyrkat irti, mitä seinästä lähtee. Ja tämä on niin kuin tämä malli, että jos me jätetään se pois, niin me ei saada sitä kaikkea hyvää sieltä, mitä meidän kuuluisi saada. Ja miten siinä sitten käykään? Sitten alkaa niin kuin ihmisten asenteet tässä maassa kääntyä vähän EU-vastaisiksi. No eikö ne ole aika paljon kääntynyt jo tässä? No näin. Ja näin ollen, niin jos se tahtotila näillä kiilusilmisillä oli se, että ollaan niin hemmetin paljon EUta, niin teette sitten tällaisen aikamoisen niin kuin karhunpalveluksen teidän omalle agendalle sillä, että niin kuin hoidatte näitä asioita niin huonosti, että me ollaan koko ajan joka käänteessä maksumiehiä. Et sen sijaan, että olisikohan se niin kuin myöskin EU-myönteisyys vähän eri sfääreissä, jos me oikeasti revittäisiin sieltä ne miljardit, mitkä meille kuuluu. Just a thought.
Tämä on mielenkiintoinen juttu. Ja ehkä yksi pointti tässä on varmaan se, että periaatteessa EUhan varmaan haluaisi monesta maasta esimerkiksi, että jos on niin kuin padottu jokia ja tehty vesivoimaa, niin ne pitäisi purkaa. Mutta eihän sitä kukaan tule tekemään. Että sanotaan nyt vaikka Ruotsi tai joku muu maa olisi niin kuin rakentanut paljon semmoista. Että jos niillä on nyt tämmöinen puhdasta vesivoimatuotantoa jostain joesta, niin ei missään nimessä niin kuin ole tekemässä. Mutta mitä Suomen pitäisi tässä tapauksessa tehdä? Nyt pitäisi niin kuin ennallistaa, mutta tarvittaisiin puhdasta energiaa. Niin pitäisikö meidän kaivaa ne vanhat tekoallasplänit sieltä pöytälaatikon, ylälaatikon, tiedätkö, kätköistä ja rupea toteuttaa niitä? Vai onko sitten sillä tavalla, että ennallistetaan kaikki, mitä on rakennettu nytten takaisin kivikaudelle? En mä vaan tiedä. No, mutta me nyt seurataan, miten tämä ennallistamisasetus etenee tässä hallinnon rattaissa, mutta kuten sanottu, niin olisi mun mielestä ryhdikästä vaan sanoa, että ei käy. Et unohtakaa tämä, tuokaa joku parempi pahvi. Ja sitten jos ne sanoo, että että me kyllä määrätään, niin sanoo, että hei, meikas. Että niinku bring it on. Että tämä ei tapahdu. Että oikeasti, että niinku unohtakaa tämä homma. Että siis it won't happen. Talk to the hand. Write a book about it. Tell it to somebody who gives a fuck. Ei tuu tapahtumaan. Takas piirustuspöydälle, olkaa hyvät. Inisen jostain dediksistä, niin sanoo, että se on ihan sama. Sä voit tunkea ne dedikset niin kuin sinne ahteris. Ei tuu vaan tapahtumaan. Niinku, tyhmäkinhän tämän jo tajuu. Ja kyllä me ymmärretään, että teillä on sellainen käsitys, että me ollaan ihan täys urpoja täällä, mutta nyt oikeasti, nyt riittää. Niin palataan asiaan siinä vaiheessa, kun ne suuri osa näistä EU-maista vaikka palaa tähän budjettiraameihin ja niin kuin kunnioittaa niitä. Niin miksi tämä Suomessakaan kunnioitettaisiin niin kuin yhtään tämmöistä ylhäältä tulevaa käskyä? Niin, että miksi, ja tämä on oikeasti vilpittömästi sellainen iso mysteeri mulla, että niin kuin, minkä helkkarin takia meidän täytyy niin kuin olla tämä luterilainen niin kuin mallioppilas joka käänteessä, kun kukaan muu ei ole, eikä meillä ole siihen varaa. Että joo, okei, jos me oltaisiin niin kuin, meillä olisi BKT niin kuin 15-kertainen kuin mitä se on, ja meillä olisi niin kuin rahaa kuin roskaa, niin sitten me voitaisiin jeesustella kaiken näköisestä, että joo ja hei. Sitten voidaan olla semmoinen niin kuin hyvän tekijä. Ja sillä tavalla, että tulkaa tänne niin kuin meille anomaan niin kuin fyrkkaa, niin kyllä meillä on varaa antaa sitä. Ja me otetaan se tuosta takataskusta ja hoidetaan se sillä pois. Joo. Mutta kun me ollaan siis köyhimpiä maita, mitä EUn sisältä löytyy, niin jossain täytyisi välähtää nyt joku synapsi iskeä jonkunnäköisen pienen sähköimpulssin, että niin kuin nyt riittää. Ja me ollaan menossa matkalla kohti sitä pohjasakkaa, niin kuin että tässä nyt tarvitaan semmoinen iso korjausliike. Joo, mutta hei vikana vielä, Twitterin vallanvaihto. Kaikki on pakosti huomannut se, Oletko kyllä oikeasti valinnut nyt sellaiset aiheet tähän, Mikko, että voi Jesus Christ. Kyllä. Tässä kyllä pitää niin kuin syödä niin kuin yksi tuoppi buranaa tämän jälkeen. Mutta Elon Musk osti värikkäiden vaiheiden jälkeen Twitterin 22 miljardilla taalalla, eli aika iso summa. Ja mitä sä sanoit? 44 miljardilla? Niin. Joo, ei 22. Joo, mun pitää päästä sinne eläkkeelle, mutta joka tapauksessa Elon Musk teki tämmöisen keikauksen. Osti Twitterin. Yes. Ja saman tien koko vanha johto ja puolet henkilökunnasta kilometritehtaalle. Ja tämä tapahtui suurin piirtein ekan parin päivän tai ekan viikon aikana. Mikä on kilometritehdas? Se tarkoittaa sitä, että niin kuin potkut persuksiin, että nyt työsuhde päättyy, että moido. Että ei ole työvelvoitetta. Siellä ei ole irtosanomisaikoja siellä Jenkkilassa. No siellä ei oikein ole semmoisia. Niin saman tien siirrettiin porukka sieltä pois. Heti huomenna, että avan loppuu toimimasta. Niin. Tämä tapahtui, ja sitten saman tien myös uusia featureita, kaiken näköisiä, mitä oli varmaan pöytälaatikossa ollut. Niin, tai Elon Muskin korvin välissä. Niin sillä tavalla, että hän tullut sketsin kanssa, että huomenna liveksi tämmöinen, pojat, te olette insinöörejä, haluatteko te pitää hommat, nyt toimittakaa. Joo, ja sitten featureita rupesi pukkaa sieltä. Joo, ja ennen sitä hän heti siinä päivänä, kun hän otti Twitterin haltuun, niin hän käveli tällaisella niin kuin pesualtaalla niin kuin ovesta sisään. Let the sink in, let it sink in. Että tällaista niin kuin pelleilyä. Mutta siis joka tapauksessa niin heti sitten sen päälle niin tuli tällaisia Twitterissä lanseerattuja juttuja, jotka sinänsä muuttui nekin niin kuin vähän päivästä toiseen riippuen siitä, että
missä mielentilassa Muskin Eelo on. No niin, sitten siellä on vissiin jonkun tilastojen mukaan ollut kovin pöhinä ikinä Twitterissä. Varmaan, että kuinka paljon siellä on porukkaa käynyt ja sivulatauksia kaikkea. Mutta totta kai mainostajat, ne on nyt vähän katsonut sitten, että se on kuitenkin se, joka niin kuin jollain tavalla rahoittaa tämän Twitterin bisneksen, että mitä tämä nyt oikein tapahtuu, että onko tämä meille hyvä juttu. Ja ne ei ole ihan varmoja siitä, että ne on tosi moni on niin kuin laittanut itsensä nyt hetkeksi tauolle, että nyt kun siellä on pöhinä kuumimmillaan, niin siellä niin kuin myrskyn keskellä ei ole heidän mainoksensa sitten, että me ollaan nyt täällä ja hoijaa sitten, että me ollaan jollain tavalla syyllisiä tähän kovimpaan pöhinään. Just näin, ja taustallahan tässä on nyt se Elon Muskin tavoite, että Twitter olisi niin kuin sensuroinnista vapaa. Ja mun täytyy sanoa, että niin kuin eilen mulla alkoi näyttää Twitter-feedin niin kuin ylilaudan niin kuin sivuilta. Et siellä alkoi olemaan aika moista niin kuin rankkaa niin kuin kuvaa ja niin kuin tällaista niin kuin meemiä ja ynnä muuta niin kuin erinäisistä henkilöistä. Kyllä mun täytyy sanoa, että jos toi menee ihan tolle asteelle, todella ikävää nähtävää niin kuin jatkuvalla syötällä keskellä arkea, niin kyllä mäkin varmaan, mä luulen kyllä, että jengi lähtee. Siitä tulee sitten tällainen niin kuin globaali ylilauta, jossa tietynlaiset tahot sitten niin kuin tavallaan viihtyy, mutta isommassa kyllä todennäköisesti on lähtenyt kaikkomaan sitten ajat sitten. Ja tässä niin kuin, tätä taustaa vasten, niin se on hyvinkin ymmärrettävää, että nämä mainostajat lähtee niin kuin E2V:ksi ja pohtii, että kannattaako tuolla enää olla, kun siellä on kaikennäköistä kuraa niin kuin feedi täynnä. Ja tämä on niin kuin kohtalaisen huono ajankohta niin kuin ärsyttää mainostajia, koska niin kuin kaikki nämä suuret niin kuin alustat, sosiaalisen median alustat, niin ne ei ole periaatteessa onnistunut keksimään mitään muuta niin kuin ansaintamalleja kuin mainokset. Eli Meta, Facebook, niiden mainosmyynti on niin kuin tippunut kuin lehmähäntä. Ja muista tekkifirmoista niin kuin Apple, niin edelleenkin niin kaikki suurimmat fyrkat tulee iPhoneista. Ne ei ole niin kuin keksinyt mitään uutta, vaikka ne kovasti on yrittänyt. Ja tavallaan, no se ei ole mainoksista pohjautuva, mutta että jos puhutaan näistä somekanavista, niin ei siellä niin kuin muuta tällaista ansaintalogiikkaa ole ollut kuin mainokset, ja ne on muutenkin tässä maailmantilanteessa, korkean inflaation ympäristössä ja muussa, niin ne on dyykannut kuin faan. Ja nyt sitten Elon Musk tulee sisään ja niin kuin riehuu aika ennakoimattomasti suuntaan, jos toiseen twiittailee, että tänään, että jos ei sulla lue parodiaa sun nimessä, niin sit sä lennät, ja huomenna, että jos lukee nimessä, mutta ei tunnuksessa, niin sitten sä saat tulla takaisin, ja tämä certified käyttäjä, niin se maksaa $8, mutta me ei sertifioida mitään, että kunhan sä vaan maksat $8, sä saat sen sinisen täpän tonne noin, mutta se ei meinaa mitään. Et siis siellähän oliko se niin Jeesus muun muassa, joka oli saanut tämän sinisen täpän, ja joku oli sitten hermostunut vähän siitä, mutta siellä oli myöskin brittiläisiä pääministerien tiliä, oli sitten feikkitilejä, oli saanut tällaisen sertifioinnin, samoin kuin ranskalaisen presidentin parodiatili oli saanut tällaisen sertifioinnin, ja ne oli keskenään niin kuin sitten jo perustamassa, muuttamassa maailmanhistoriaa ja kaikennäköistä tällaista, että se sekoilun määrä oli niin lähtenyt kyllä ihan lapasesta. Ja sitten oli pari iso jenkki pörssiyritystäkin teki muka tämmöistä lehdistö kautta pörssitiedotetta siinä aika radikaaleista jutuista, ja se sertifioinnillaan. Sertifioinnillaan saattoi jopa dropauttaa sitten kursseja, mutta idea on se, että kun Elon Musk kuitenkin laittoi 44 miljardia tähän. Jos teki joku nopea laskelma siitä, että hän haluaa nyt tuottoa, hän haluaa nyt oikeasti, että jollain tavalla joko arvo kasvaisi tai kassavirta tulisi takaisin tälle sijoitukselleen. Että jos laskee vaikka 7% tästä 44 miljardista, niin se tekisi ihan niin kuin päivätasolla yli 8 miljardia taalaa pitäisi arvo kasvaa tai sitten kassavirtaa kertyy. Niin se kertoo siitä, että näitä päiviä ei voi niinku hukata. Niin.
se on pakko sanoa sitten, että vaikkei dikkaa se Elon Muskista yhtään, niin tämä nopeus ja tämä, millä niin kuin tarmolla tähän niin kuin Twitteriin on tartuttu, niin mä annan respektiä sille. Että jos me ollaan esimerkiksi puhuttu siitä, että joku teki ison investoinnin, Fortum otti Uniperia, ja 5 vuodessa ei niin kuin tapahtunut edes niin paljon, mitä tiedätkö, Elon Muskin No ei niin kuin tapahtunut mitään. Niin, hallinnassa Twitterissä on tapahtunut niin kuin parissa viikossa, niin se kertoo siitä, että mikä siinä on syynä, management. Se oikeasti, että jos sä haluat, että hommat tapahtuu, ne tapahtuu. Voi olla, että Elon Muskin tapa on liian riskialtis ja tämä iskee vielä näpeille jossain vaiheessa. Me ei tiedetä sitä. Enkä mä nyt näitä kaikki kovia otteita esimerkiksi työntekijöihin niin kuin kannata ollenkaan, mutta joskus on pakko tehdä jotain ja hän on ainakin saanut luotua pöhinää. Katsotaan niin kuin kantaako se yhtään mihinkään. Joo, mun täytyy sanoa, että mä oon ehkä jossain Elon Muskin ja Fortumin Uniper-seikkailu vauhdin niin kuin välimaastossa, ehkä sitten joku Bain Capital-tyyppisessä muodissa, missä asioita on valmisteltu ennen sitä, että Bain osti Ahlström Munksjön. Ja sitten kun se päivä on, että kerrotaan, että nyt se on ostettu, nyt meillä on enemmistö, nyt me lähdetään tekemään asioita, niin sitten tehdään kanssa. Ja siellä niin kuin tapahtuu niin kuin jäätäviä asioita lyhyessä, siis parin kuukauden, siis ensimmäisen kuukauden aikana on jo ostettu ja myyty asioita, on riivainpattu niin kuin johtoryhmiä ja niin kuin päällikkötason ihmisiä, nimityksiä ja kaikennäköistä tällaista on niin kuin mennyt 200 läpi jo. Ja niin kuin siis tällä tavalla, että siellä niin kuin sit kanssa tehdään asioita. Ja nehän ei ole sellainen muskimaisesti, että hei, että musta tuntuu, että tehdäänpäs nyt tällainen juttu tänään, vaan nehän on niin kuin valmiiksi niin kuin analysoitu, excelöity, keskusteltu, mitattu, varmistettu ja niin kuin varauduttu ja niin kuin valmiina niin kuin työkaluboksissa just siihen hetken, että nyt me ollaan ostettu tämä, nyt tämä on meidän vastuulla, nyt lähtee tekemään heti seuraavalla minuutilla, kun se kauppa on valmis. Että ja tämä ei nyt, niin kuin, mä en ota kantaa siis siinä, että onko nyt niin kuin, tekeekö Bain Capital oikeita asioita vai vääriä asioita, mutta niin kuin, tekevät kuitenkin selkeästi niin kuin harkittuja päätöksiä, sitten nähtäväksi jää, onko nämä niitä oikeita, mutta joka tapauksessa, että voi tehdä myöskin ihan niin kuin educated niin kuin guessejä ja niin kuin siis selvitettyjä, tutkittuja asioitakin nopeasti. Että ei tarvitse niin kuin vetää hihasta näitä juttuja, niin kuin musta tuntuu, että Elon vähän tekee. No me seurataan tätäkin, mutta USA niin kuin tekkifirmoissa on tällä hetkellä menossa iso irtisanomisaalto. Se ei ole pelkästään niin kuin Twitter, siellä on Amazonit ja siellä on Metat ja Snapit ja ties mitkä kaikki muutkin. Niin nyt on jo tullut enemmän irtisanomisia kuin tässä 2000-2001 aikaisen dotcom-kuplan aikana, mikä on semmoinen jonkunnäköinen benchmark. Dotcom, niin silloin kun se kupla posahti, niin silloin tiedätkö, tapahtui sitä ja tätä. Se ehkä kertoo sitä, että nämä firmat on vaan kasvanut niin paljon isommiksi, niin absoluuttiset määrät, vaikka ne niin kuin ylittää sen, niin se ei kuitenkaan niin kuin firmojen laajuuteen ja toimintaan nähden ole, niin kuin, että nyt on vähän semmoista niin kuin juustohöylä-slaissausta, että nyt kaikki on hidastunut, mainosmarkkinat on hyytynyt, nyt on pakko tehdä jotain. Ja sitten oli vielä jännä katsoa siitä, että kuka käyttää esimerkiksi Twitteriä, niin kuka on niin kuin semmoinen suunnan näyttäjä, vähän niin kuin trendsetteri. Niin, Trumpin lisäksi. Niin, no kyllä se on niin kuin jenkkiteinit, eli mitä ne käyttää sitten, että mikä on semmoinen somealusta, mikä trendaa. Niin löysin jotain dataa tässä, ihan niin kuin suht tuoretta, niin siellä on Facebook ja Twitter molemmat noin 2 pinnan osuudella. Kun kysytään, että jos sun pitäisi valkkaa niin kuin yksi suosikkialusta, niin mikä se olisi? Ja kärjessä siellä on TikTokki, Snappi ja Insta. Snappikin on olemassa vielä. No, jenkkiteinien. Niin. Mutta se on laskeva käppyrä kyllä. Niin. Kaikilla muilla on laskeva käppyrä ja TikTokki tullut 38 pinnaa näistä, ketkä sanoivat, kenen suosikkiplatta. Joo. Niin tämän perusteella, niin täällä on niinku 4 hiipuvaa ja 1 todella kovaa nouseva. Et mielenkiintoista, mitä tässä tapahtuu. Että onko sitten, että jenkithän periaatteessa jo kerran vähän kokeili, että ne oli kieltämässä
tai kansallistamassa tai jotain muuta tämä TikTokia tässä Trumpin aikana. Nyt se vähäksi aikaa unohtui. Mutta tältä se näyttää. Vaikeaa on niin kuin monella taholla tuossa näiden laskevien käyrien, koska usein nämä laskevat käyrät ei ole niin kuin ikinä noussut uusiksi, vaan sitten tulee aina uusi haastaja käytännössä kokonaan sieltä takavasemmalta ja vie sen kiinnostuksia mediatila. Joo, ja siis niin kuin selkeyden vuoksi niin edelleen joku Facebook ja WhatsApp ja Instagram ja nämä on niin kuin selkeästi isoimpia niin kuin, käyttäjimääriltään katsottuna, mutta jos katsotaan niin kuin tätä uutta sukupolvea, missä se niin kuin tavallaan, kun tämä vanha ikäluokka kuolee veke ja uutta tulee tilalle, niin missä niin kuin tavallaan mihin se on menossa, niin eihän tämä ole hyvältä näytä. Niin, ei nämä ole mitenkään kuumia, että näihin liittyisi jotain todella niin kuin mystistä ja niin kuin mageeta. Ei tällä hetkellä. Ei missään tapauksessa. Mutta hei, tämmöinen 4 kohdan rykäsy tänään ja kiitoksia, jos laitatte vähän palautetta. #rahapodi@nuude.fi. Joo, ja nyt musta tuntuu, että laittakaa tosiaan sitä palautetta, että tässä nyt taas vähän omat tunteet jossain määrin kuumeni ja jos olen tai olemme väärässä jonkun asian suhteen, niin saa ehdottomasti laittaa palautetta ja korjata virheemme ja näin. Ja jos on samaa mieltä, niin sitäkin saa antaa palautetta, mutta että antakaa palautetta, että se on oikeasti tämän tekemisen suola. Juurikin näin. Ei muuta kuin ensi viikkoa kohti. Yes, moi moi. Raha.